No niin, ja tässä videossa tosiaan pelataan taas tätä Sonic Maniaa. Ja joo, me viimeksi jäätiin tohon, mikä se nyt on, Flying Batteriin. Ja joo, jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin, eli Flying Batterista. Näin. Joo, tosiaan tää oli siis se neljäs maailma tai kenttä tässä Flying Battery. Tässä Sonic Maniassa, joka myös oli tossa Sonic 3 and Knucklesissa, tai alun perin siitä Sonic and Knucklesista on se tämä kenttä. Mutta Sonic 3 and Knuckles on niistä se suositumpi, joten sitä yleensä puhutaan, että se olisi niin kuin se, mistä tää kenttä on tullut. Ja myös ne kaikki muut, jotka on alun perin ollut siinä Sonic and Knucklesissa, niin yleensä puhutaan, että se on Sonic 3 and Knucklesista, ja mä kuolin tossa. Noin, sitten tapetaan toi ihme hiiri. Mennään tästä. Oh. Menin suoraan palana tohon. Tuolla avautui tai sulkeutui ovi taas. En tiedä kuuluuko hirveästi edes videolla, mutta niin siinä kuitenkin kävi. No, hui, se oli muuten aika lähellä, että olisin taas tippunut. Okei, eli seuraavaksi mennään tästä näin tänne ja otetaan damage totta kai. Ja menetetään meidän tulisuoja. Sitten mennään täältä näin ylös, varataan tulta. Pompataan tästä ylös ja haetaan sormukset. Otetaan toi ihme spawn point, pampula. Mä tykkään sanoa sitä pampulaksi, vaikka siinä ei ole kyllä mitään syytä. Sähkösuoja on kyllä niin hyödyllinen, että kyllä mä sitä haluan käyttää. Ai jaa, no en mä sitä kauaa käyttänyt. Sitten täältä. Eikö tässä oli muuten vihollisia? Ei ollutkaan sormuksia. Okei. Minne täältä pääsee? Saa nopeuskengän. Ja mennään johonkin ihan ihme paikkaan. Otetaan taas damagea ja menetetään sormukset. Ja sitten päästään täysiä. No siitä ei kauheasti päästy hyötymään. Sitten taas spawn pointti tästä näin alas. Sitten suoraan vaan alas ilman mitään välisepauksia. Sitten haetaan täältä tämmöset. Ai jaa, se olikin umpikuja. No mennään sitten täysiä taas vasemmalle. Ottakas hetki, mä tarkistan, että kuvaus toimii. Joo. Okei, tuonne ylös. Sieltä sai ehkä jotakin kivaa.
Jos mä muistin oikein. Jos mä täältä näin. Menen tänne ylös. Täällä ei ainakaan ollut. Täällä taisi olla silleen, että meidän piti työntää semmosia piikkejä ja sit sen avulla päästä jonnekin salapaikkaan, missä oli luultavasti jättisormus. Eiku tästä pitää mennä. Toi on yleisemmin se reitti, mitä mä menen tuolta. Sais yhden lisäelämän, mutta ei paljon kiinnosta. Sitten tässä on tämä ihme juttu. Sitten paikka täynnä miinoja. Tästä piti mennä tonne. Sitten tonne sähkösuoja. Se oli vähän omituista. Tai en mä tiedä omituista, mutta vähän erikoisella tavalla menin ton kohdan. Ei sitä varmaan edes huomaa siitä, että mä menisin jotenkin erikoisesti. Ja nyt mennään kovaa. No, ei enää kauaa. Sitten todella helppo boss fight tulossa. Tässä pitää lähinnä vaan odotella aluksi. Ja tappaa nämä helpot viholliset. Ja sitten tää ihme roskapuristin puristaa tätä koko ajan enemmän ja sitten nämä roskat nostaa meitä ylöspäin. Ja sitten sen avulla me pystytään hittaamaan tohon. Erittäin helppo ja simppeli boss fight. Mut nähtävästi mä tässäkin onnistun kuolemaan, vaikka en kuollutkaan. Noin. Sitten kohta. Nyt siellä kyllä auutaan koko ajan sitä opea. Sitten nää litistää meitä lisää. Tai ei litistä, mutta puristaa näitä roskia. Lisää ja joo. Sitten me tiputtiin tosta ja mentiin sillä ihme hämähäkkireppuilla, jotka oli kiinnitetty meihin. Tota ei voi työntää. Näytti vähän siltä, että olisi voinut. Mitäs täällä on? Tämmöstä ajaa. No. Mitäs te? Oho. Okei. Sitten mennään tästä ylös. Kiipeillään täällä. Noin, siellä oli taas tommonen, johon mä olin hetken aikaa ihan hiljaa, koska mä keskityin noiden juttujen. Mikä järki tossakin nyt oli? No, ainakin mä sain tossa PowerPointin tosta. Nytten sit mennään tästä alaspäin ja ei tällä kertaa hypätä sinne kuiluun. Ei. Se oli muuten lähellä. Ei tää nyt niin vaikea kohta kuitenkaan voi olla. Vaikka itse asiassa just tässä kohtaa mulla taitaa olla eniten kuolimia tää, niinku tässä Flying Batterissa, että on tää ehkä sittenkin vaikea. Mutta hauskaa hajottaa, vaikka toi myyrä olisikin jo kuollut. Koska minkä tahansa hajottaminen on hauskaa. Sitten tästä näin ylös tapetaan kana.
Tää on vähän niinku yhdistelmä siitä Sonic the Hedgehog 3 and Knucklesin siitä siitä Flying Butterista ja sitten toisena siitä Sonic 2 niinku siitä viimeisestä. Mikä se on? Joku Wing Fortress. Ja siitä Sonic 2 pelaamisestakin mulla löytyy video. Se oli itse asiassa mun ihan ensimmäinen YouTube-video, kun mä pelasin sen. Ja se oli oikeastaan speedrun-yritys, mutta se oli vähän alle tunnissa, joten ei sitä nyt voi speedruniksikaan sanoa. Mutta sillä nimellä mä sitä ainakin markkinoin. Tai no en markkinoin, mutta sen niminen se video oli. Totakaan ei voi työntää. Missä ne työnnettävät piikit oli vai oliko niitä enemmän siinä Sonic the Hedgehog 3 and Knucklesissa? Hei, ei! Mä olisin halunnut sieltä ne. Mutta mä enää pääse sinne. Hei! Noin, sitten päästään ihan uudenlaiseen UFOn jahtauskenttään. Se olisi ollut aika tyhmää kuolla heti jo tossa. Sitten tästä näin kerätään sinisiä palluroita. Lisää sinisiä palluroita. Hetkinen, mä tarvin lisää sormuksia. Noin. Onneksi tuolta saa sormuksia. Tää kenttä taisi olla semmonen, että tässä saa aika hyvin sormuksia, joka muuten tarkoittaa sitä, että tää on vaikea, koska jos on vaikea kenttä, niin siihen tarvii paljon sormuksia. Nimittäin näistä Mania Modin näistä kentistä ei haluta mitään ylivaikeita tehdä. Toisin kuin siitä Encore Modin, joka tulee lisäosana tähän Sonic Mania Plussaan. Mitä mä tässä pelaan. Nyt mä pelaan tätä Mania Modea, eli sitä originaalia. Eli tähän originaaliin ei tule mitään muuta lisäystä tässä plussassa kuin se, että voi pelata Mightilla ja Rayllä. Sitten tästä ne taas haetaan vähän lisää sormuksia. Noin. Ja vihdoin mä pääsen täältäkin hakemaan nämä sormukset. Sitten nyt mä pääsin täyteen vauhtiin. Ja tää on yleensä se vauhti, missä mä aina kuolen, koska mä varmaan hyppään jonkun laidan yli kohta ja sitten häviän sen takia, koska mä tipun. Ja nyt olisi kiva saada vähän lisää sormuksia. Noin, vähän lisää sormuksia. Hui! Niin kuin mä sanoin, niin mä en oo hirveän hyvä tällä täydellä vauhdilla menemiseen. Tää on nyt 3 kertaa äänen nopeutta. Oh no. Noin. Nyt tuli sormuksia lisää. Hui, nyt ei vaan saa tippua. Ja tää on tosiaan 3. tämmönen Chaos Emerald Stage tässä. Niin tää on jo huomattavasti vaikeampi. Ei siltikään mikään mahdoton. Hui, nyt mä meinasin kyllä tippua, mutta en ihan tippunut. Mä tykkään käyttää tuota skippausreittiä, koska no, sillä pääsee vaan nopeampaan. Sitten täältä näin. Sitten taas vähän lisää sormuksia olisi kiva. Oh no. 8, 7, 6, 5. Ei, mä en tosta kanssa. Time over. Huomattavasti vaikeampi on kyllä toi 3. No continua tuli. Ja itse asiassa lisärikin. Että semmoset jutut kuitenkin saatiin. Tässä kentässä on aika vaikea loppari. Että ei mitenkään helpommasta päästä. Mutta kyllä mä sen varmaan
näillä elämillä saan vedettyä. Viimeistään ehkä 3. yrityksellä. Saattaa mennä ekalla. Mutta tosiaan 2 pelaajalla se on tosi helppo. Eli jos joku olisi tässä pelaamassa Tailsilla tai Tilesilla, miten sitten nyt haluaakaan sanoa, niin silloin se olisi huomattavasti helpompi. Se Tiles ei siinä lopparissa voi tehdä damagea siihen, mutta se voi kerätä sormuksia, mitä sä menetät. Paitsi jos on totta kai tarpeeksi hyvä, että ei menetä sormuksia, niin silloin siitä ei ole hyötyä. Sitten tästä näin mennään roskien kautta alaspäin. Noin. Tästä näin. Oho. Mitä? Eihän siinä ollut piikkejä. Tai sit mä oon vaan sokea, mutta eihän siinä kohtaa ollut piikkejä. Jos mä jaksan, niin mä ehkä laittaa jonkun replayn siihen. Nimittäin ei varmana muuten ollut siinä kohtaa piikkejä. Siinä vieressä kyllä oli, mutta ei siinä suoraan. Tuolla alhaalla olisi ollut jotain kivoja juttuja, mutta nää ei mua nyt kiinnosta. Ja sitten tulee se loppari, mistä mä nyt puhuin, että se on aika vaikea. Nimittäin tämmönen hämähäkki, jolla on 6 jalkaa. Sitten tässä pitää mennä tähän tankoon ja tälleen hypätä ja viskata ne tuohon piikkeihin, niin se ottaa lämää siitä. Noin. Noin. Tulisiko toinen? Mä kyllä sain sen heitettyä, mutta se ei tainnut ottaa damagea. Sitten tässä tulee aina 2 välein semmosia, että siinä niinku, että tulee molemmilta puolilta piikkejä. Että sit pitää vaan varoa niitä piikkejä ja noita sen sähköpalloja. Sitten taas toi ampuu sähköpalloa niin kuin aina. Oho. Noin. Saatiin siitäkin hitti tehtyä. Sitten taas tämmönen, missä on pelkkiä piikkejä. Oho, mä sain toisenkin sormuksen sieltä vielä takaisin. En oikein olettanut, että olisin saanut vielä toisenkin. Sitten tästä näin. Tähän tarvii muistaakseni 6 osumaa. Vai olisiko se ollut jopa 8? Voitte laskea siitä, että oliko 6 vai 8 vai montako. Mä muistelin sen, että se olisi voinut olla jopa 7. Mutta se olisi aika järjetöntä, jos olisi 7, mutta niin mä muistelin, että se olisi 7. Mitä montako osumaa siinä tarvii? Voi olla 6kin. Ja sit me mennään seuraavaan paikkaan tommosilla ihmeen liitohommilla. Noin. Press Garden on tämän paikan nimi ja täältä lentelee papereita. Tää kenttä on niinku, se on ihan overpowered, jossa saat tähän kenttään Mightin. Eli sen uuden tyypin, mikä tuli Sonic Mania Plusassa. Ja tai siis, jos sulla on Knuckles ja Mighty tässä, niin se on niinku paras kompo, mitä tässä koko pelissä voi olla, niinku johonkin tiettyyn kenttään, jos yhdistetään. Ja täältä pitäisi löytyä, joo. Sitten uusi yritys tässä kentässä. Tässä oli tosiaan tosi vaikeaa saada sormuksia. Mä oon nimittäin näissä aika hyvä niinku, siinä, että mä en tipu näistä koloista, mutta ongelma mulla tulee aina siinä, että multa loppuu sormukset, että mä en saa sitä tarpeeksi nopeasti kiinni. Lähinnä sen takia, että mä yritän vaan hankkia niitä sormuksia. Että sinänsä mä en sit onnistu kummassakaan, koska multa loppuu sormukset ja mä en saa sitä tarpeeksi nopeasti kiinni. Sitten näytään tosta noin. Kerätään lisää sormuksia, varotaan piikkejä. Hypätään taas tosta noin
koska se on hyvä skippi. Sitten kerätään sinisiä palloja, koska nyt on ihan hyvin sormuksia. Mennään täällä vähän nopeampaa reittiä. Sitten lisää sormuksia. Nyt ei pitäisi loppua hetkeen sormukset, joten keskitytään vaan hankkimaan noita sinisiä palluroita ja saamaan täysnopeus mahdollisimman aikaisin, vaikka mä en oo kovin hyvä sillä. Milloinkohan tulee eka kerta, kun mä tipun tämmöiseen koloon, että mun häviö tulee siitä, kun mä en, niinku, multa ei lopu sormukset, vaan siinä, että mä niinku, no joo, kyllä te varmaan tajutte ehkä. Niin se, että mä en kuole siihen, että multa loppuu sormukset, vaan siinä, että mä tipun, joo. Mä selitin ton varmaan 3 kertaa. Jokainen oli aika huono selitys. Okei, nyt tarvis vähän lisää sormuksia. Ja tästä ei voi mennä enää nopeammaksi, vaikka mä saisinkin ton Mach 4. Mä saan siitä vaan jotain bonuspisteitä, mistä mä saan sitten enemmän niitä kontinueja ja niitä juttuja. Mitä? No sain sormuksia heti sen jälkeen, eihän multa loppunut sormukset. Toi oli kyllä joku glitsi. Jos siellä on jotain Seikan työntekijöitä katsomassa, en tiedä miksi kukaan kattois, niin korjatkaa toi bugi. Nimittäin se oli kyllä bugi. Mulla oli 15 sormusta. Voitte vaikka katsoa uudestaan videosta, jos ette usko. Tässä on tämmösiä ihme katoavia kirjaimia tai enemmänkin ilmestyviä kirjaimia ja sitten ne myöhemmin katoaa. Sitten mennään tästä näin tänne. Tää on yksi mun lempikentistä tässä pelissä, mutta se seuraava todellakaan ei oo. Nimittäin se ei oo yhtään mukava kenttä. Varsinkaan se ihan viimeinen loppari siinä seuraavassa niinku maailmassa. Se on aika vaikea eikä hirveän mukava. Koska loppari saa olla kyllä vaikea, mutta se ei saa olla huono loppari. Tai jos on huono loppari, niin sen pitää olla helppo. Koska vaikeissa loppareissa se on paljon kriittisempää, koska vaikeissa loppareissa yleensä vietetään pitempään aikaa, koska siinä kestää pitempään päästä se läpi. Ja sen takia se loppari myöskin on aika huono sen takia, koska se on niinku pitkä, siinä on monta osiota. Tavallaan ihan hauska idea, mutta toi hauska idea keksittiin varmaan joskus 1980-luvun alussa oikeesti. Tai en mä tiedä, oliko silloin edes kauheasti edes hyviä bossfightteja, mutta joo. 80-luvulla se on keksitty jo. Että ei niin kuin tarvii kuitenkaan niin paljon kierrättää sitä samaa ideaa ja väittää sitä omaksi ideaksi. Nimittäin sitä tapahtuu hyvin usein. Aivan liian usein tapahtuu. Ja mä huomaan, että tää kenttä on paljon saanut vaikutteita siitä Sonic 3 laukaisualustakentästä. Mä en nyt muista mikä sen oikea nimi oli. Tai siis englanninkielinen nimi, kyllä sen oikea nimi on suomeksi laukaisualusta.
Tää kenttä on tosi vaikea Maitilla. Mutta en tarkoittanut, että siitä pitäisi tehdä vaikeaa myös Sonicille. Toi oli kyllä niinku huonoa tuuria. Tai sit vaan mun tyhmyyttä. Totta kai se laatikko tippuu siitä. Älä nyt ne laatikot sitten. No, tule sieltä. No. Tääkin. Tää on niinku Damage Boost -loppari. Mä en oo ikinä tajunnut mitään muuta tapaa läpäistä tätä lopparia kuin Damage Boosti. Ja sekään ei oo kyllä kovin helppoa 3 sormuksella. Niin, tää on tosiaan myös aika vaikea ja ärsyttävä loppari. Mutta on se silti parempi kuin se niinku seuraavan maailman vikaloppari. Nimittäin se on vielä huonompi. Hui. Sä niinku työnnät niitä teriä koko ajan mua päin. Noniin. Koska tää on Damage Boost -loppari, niin tää on mahdotonta ilman sormuksia ja nyt se tappaa mut. Ei tapa. Ei kun niin, sehän välillä muuten menettää sen teränsä. Ei, älä. Ei kun niin, eihän se ikinä iske sitä teränsä mua päin, vaan laatikoita päin. Älä kiusaa. Noin. Se oli aika lähellä kuolemaa, mutta siitä kyllä selvittiin. Noin. Sitten mennään Act 2, joka on yksi hienoimpia kenttiä, mitä koko Sonicissa on ikinä ollut. Mitäköhän täällä ylhäällä on? Mä en ole varmaan ikinä mennyt täältä ylhäältä. Vaikka tää on niinku varmaan kaikista yleisimpiä salareittejä, mitä voi olla, että sä menet ylös, kun normaali reitti olisi silleen alhaalla. Tai en tiedä, onko se edes alun perin suunniteltu salareitiksi. Mutta kuitenkin joku reitti se ainakin on. Niin totta kai se on reitti, koska se on reitti. Mä jäin aivan liian pitkäksi aikaa tuohon. En edes tiedä mitä tekemään. Noin, sitten tää on melkein automaattinen kohta. Sitten hei moro. Oho. En tiennytkään, että sirkkelit sattuu. Hei, mikä sinä olet? Sua ei voi rikkoa, se vaan hajoaa itsestään. Olipa huonosti suunniteltu kohta. Tästä kentästä tulee, tiettekö, mieleen niinku alkukevät. Ja sit siellä on vähän lunta, niinku jotain 2 astetta lämmintä ulkona ja sitten täällä on jotain jäätä, joo.
todella huonosti selitetty, mutta saitte ehkä ideasta kiinni. Ahaa, hienosti kyllä tippu noi jäät siinä. Oli aika satisfying ääni, mitä siinä kuuluu, kun ne tippu siitä alas. Ai jaa, toi ihme Robotnikin toi ihme TV, mikä onkaan, niin se ei toimi, tai se ei tee sitä damagea, jos sä niinku, jos sä, mä en nyt enää muista mitä mun pitäisi sanoa, niin jos sä oot jäässä. Joo, olipa vaikeeta sanoa se. Yksi elämä tuolta noin. Se oli varmaan kaikista huonoiten piilotettu elämä, mitä on olemassa. Mutta itse pääreitti on todella hyvin piilotettu, nimittäin mä en tiedä missä se on. Olisiko täällä? Eikö täältä saa vaan vesisuojan? Pitääkö tänne mennä sitten? Tai joku ihan ihme reitti, mä en oikein mennyt täältä. Tää kenttä on mulle varmaan kaikista vähiten tuttu. Mä en niinku tiedä puoliakaan tän salareiteistä. Mutta nyt tiedän, koska tää on vissiin yksi salareitti. Ja mä näen tuolla yhden salareitin muuten. Ja sitten taas tuolla auotaan ovea. Ja oikein kova äänisesti vielä. Olipa tosi hyvä asia. Tai siis huono asia. Sitten tää loppari. Tää on ihan kiva. Mitä ihmettä tolle musiikille oikein kävi? Teinkö mä siihen muuten 2 hittiä? Mä en tiennyt, että se on edes mahdollista tälle lopparille. Mitä toi tekee? En tiedä, mutta ainakin se tekee sen hyvin amatöörimaisesti, mitä ikinä yrittääkään tehdä. Mitä tarviks siihen vaan 4 osumaa? Oli todella helppo loppari. Mentiin ihan tonne reunaan. Sanokaa, jos näette tässä hiiren, kun mä nyt liikutan tässä hiirtä, niin tiedetään, onko hiiri ollut päällä tässä videossa. Tosta näkyy vähän kuvaa, että millainen se loppari tulee olemaan. Tosta ihmeen Robotnikin hommasta. Sitten tää on kyllä ihan hyvin koristeltu kenttä, mutta kummatkaan näiden kenttien loppareista ei ole kyllä hirveän hyviä. Toinen niistä on vaan todella tylsä ja toinen niistä on aivan liian vaikea ja pitkä. Ja se eka niistä, hetkinen, onko ton animaatiota muutettu, kun toi pitää tosta kiinni? Toi näyttää niinku tosi oudolta. Siis aivan varmasti on kyllä muutettu tota animaatiota. Vaikka tähän tulee todella harvoin päivityksiä. Viimeisin päivitys taisi tulla joskus vuonna 2020. Paitsi että tää pelihän muuten tuli joskus 2017. Niin, ei tätä peliä oikeasti päivitetä ikinä. Tai siis joskus 6 vuotta sitten. Mutta todella harvoin. Hirveetä toi boing. Eiku, mä oon taas alkupisteessä. Okei, mä en hyräile tätä, koska mä en osaa. Hetki, onks mä taas täällä ihan kentän alussa?
Mitä? Eiku tänne mun piti mennä. Tää on tosiaan todella omituinen toi animaatio. Tai ei se kyllä animaatio oo. No, joka tapauksessa tosi omituinen toi, kun se pitää siitä kiinni. Ei muuten varmaan ollut aikaisemmin. Nyt mennään tämmösiä ihme tykkejä pitkin. Hetkinen, tuolla avaruudessa näkyy tuolla taustalla joku kypärä. Varmaan joku roomalaisen soturin kypärä, vai onko toi hopliittikypärä? En tiedä. Jompikumpi niistä se varmaan on. Harppu. Mitä muuta siellä näkyy? Oliko siellä muuten... Sitten siellä on ruukku. Tämäkin sanoks mä muuten just, että siellä on huuliharppu? Ihan perus harppu vaan. Sitten siellä on Sonicin pää totta kai. Sitten toinen harppu. Tai sit se on se sama. Mutta toi tausta vaan sepaa silleen oudosti. Sitten kohta varmaan ollaan jo lopparissa. Tää on aika nopeatempoinen kenttä. Samoin se seuraava äkti tästä. Joo, siellä tuli pompula ja nyt alkaa loppari. No niin, saatiin heti 2 hittiä tehtyä. Noin. Nämä tyhmät tulikärpäset on myös siinä Sonic CD:n viimeisessä lopparissa. Tai niinku siinä sen viimeisen lopparin esilopparissa. Ja tyypit sanoo, että se viimeinen loppari Sonic CD:ssä on tosi niinku ihan superhelppo. Viimeksi kun mä pelasin Sonic CD:n läpi, mä pääsin sen ekalla yrityksellä. Ja tässä on tää viittaus tosiaan Sonic CD:seen, mistä mä just puhuin. Kun Sonic CD:ssä oli tää homma. Ja lisää viittauksia Sonic CD:seen, nimittäin tällainen kenttähän Sonic CD:stä löytyy. Ja koska me mentiin tuossa äsken niinku tulevaisuuteen, niin tää on niinku tulevaisuus siitä äskeisestä. Ja jos olette pelannut Sonic CD:tä, niin jos sä meet niinku siihen pastiin eli menneisyyteen tässä kentässä, niin se näyttää siltä, mikä oli toi meidän äskeinen kenttä. Mä en tiedä, minne mun pitäisi mennä. Tässä on joku platformi. Tästä varmaan. Joo. Tää on tosi sekava ja sokkelmainen kenttä. Mut myös aika nopeatempoinen, koska tän nimikin on Stardust Speedway. Eli joku tähtipöly nopeustie. Jotain semmoista. Ja tää kenttä on varmaan, jos sä osaat hyvin tän kentän ja tiedät miten tää kuuluu mennä silleen nopeasti, niin tän pystyy oikeesti menemään jossain alle minuutissa, joka on todella vähän Sonic Mania kentältä. Koska jos miettii, että maailman ennätysnopeudella kun menee Sonic 2 ekan kentän, niin se on 19 sekuntia. Ja mäkin oon itse asiassa päässyt sen 26 sekunnissa. Mut sitä nopeutta mä en päässyt siinä videolla, se taisi olla joku 29 ehkä. Voitte korjata kommenteissa, jos mun videoihin kukaan vielä edes kommentoi. Sitten tässä on tää ihmeen ötökkä, mitä on myöskin Sonic CD:ssä. Tää Stardust Speedway on kunnon tämmönen niinku
mikä tää nyt on. No, tämmönen niinku iso viittaus Sonic CD:hen. Tai siis tämähän on oikeastaan Sonic CD-kenttä. Tää ei oo täysin samanlainen tää kentän designi kuin siinä alkuperäisessä Sonic CD:ssä. Ja kun mä olin pelannut niinku Sonic CD:tä vasta myöhemmin, kun mä olin pelannut Sonic Maniaa, niin mä aluksi luulin, että tää Stardust Speedway on alun perin tullut tästä. Ja nyt tulee tää hirveä loppari. Tai ei tää nyt niin hirveä oo, mutta mä en tykkää tästä. Tää on jotenkin ahdistava, koska sun pitää mennä tässä nopeasti. Ja samoin menee muuten myös... Hetki, tossa oli muuten toi OG Sonic CD:n hyppäysääni, minkä teki toi Robosonic. Eli tää alkukohtaus tästä lopparista on käytännössä samanlainen kuin se Sonic CD:n loppari Stardust Speedwayssä. Ja se on muuten aivan paljon vaikeampi kuin tämä. Ja nyt päästään niinku Phase 2. Tää on varmaan kaikista helpoin. Täältä tulee tämmösiä pieniä robottityyppejä. Mun pitää tällä tavalla tuhota ne, että noi sähköpallot siitä osuu tohon Robosonickiin. Miksi mä otin damagea tosta? Tuppa tänne. Oho, se ei osunut, ei kun osu. Sitten taas samanlaista kuin äsken hetken aikaa. Mitä ihmettä tossa nyt tapahtuu? Sitten sen jälkeen tulee tää äärimmäisen vaikea kohtaus. Tai siis tää on ihan helppo kaksinpelillä. Kun sä voit vaan mennä tänne odottelemaan. Ja se toinen voi hitata siihen. Ja tää loppari on selkeästi saanut vaikutteita siitä yhdestä viimeisimmistä loppareista siinä Sonic 3 and Knucklesissa. Ja nyt kun muuten mietitään sitä Sonic and Knuckles-peliä, niin se on todella lyhyt Knucklesilla. Siinä on niinku vain 4 kenttää. Voiko sitä edes laskea kunnolliseksi Sonic-peliksi, jos siinä on 4 kenttää? Tässä on niinku 3 kertaa enemmän. Tässä on joku 12 tai ehkä jopa 13. Hei, mä haluan ton timantin. Ei, toi vei sen. No, ihan sama. Se on kuitenkin joku ihan turha timantti, mikä ikinä onkaan jalokivi. Paitsi että myöhemmin selviää, että ton jalokiven avulla Robotnik melkein tuhoaa koko maailman. Mutta sitä me ei vielä saadakaan tietää. Mutta tosiaan tässähän oli muuten 3 kenttää tästä pelistä tai 3 maailmaa. Miten niiden nyt edelleenkään haluaa sanoa. Niin tää video voisi tosiaan nyt olla tässä. Joo, oli siinä 3 maailmaa, piti vielä tarkistaa.